Täällä sitä ollaan pääkallon paikalle taas päädytty. Meillä alkaa kohta puoluehallituksen strategiaseminaari ja huomenna on sitten virallinen kokouspäivä. Visioidaan tulevaisuutta ja pureskellaan olemassa olevia asioita. Tälleen pohjoiskarjalaisena sosiaalityöntekijänä katselen tätä maailmanmenoa tällä hetkellä aika huolestuneena meidän Itä-Suomen suunnalta ja aion kyllä tuoda terveisiä muun muassa maakuntamme työllisyysasioista ja hyvinvointialueen tilanteesta sitten ihan ministeriölle asti. Ei ole helppoja aikoja meillä ja valtion velka on mitä on, mutta jotenkin toivoo, että ei kuitenkaan unohdettaisi sitä inhimillisyyttä näissä päätöksenteossa. Mutta näillä mennään kohta tuota eduskuntataloa tässä kohta. Happihypyllä ensin ja sitten sinne illan viettoon. Moikka!